Sä soitit? Yhtä Bachin kappaletta. Wow, olipas se kaunista. Mm-hmm. Muuten mulle saapui taas kysymyksiä viime viikolla. Ootko sä ehtinyt etsimään niihin vastauksia? Joo, mutta mä unohdin ne kysymykset kotiin, niin mä en voi lukea niitä tässä. No, ei se toisaalta haittaa hirveästi. Ne on nimittäin mulla täällä mun hatun sisällä. Mun hatun sisällä on nimittäin mun pää. Ja mulla on ne kysymykset mun päässä. Numero 1 oli, että kuka keksi tavan kirjoittaa musiikkia ylös? Numero 2 oli, miksi Bach on niin erityinen? Ja numero 3, mikä on sun lempilaulu? Eli ensimmäinen kysymys olikin musiikin kirjoittamisesta. Kuka siis keksi tavan kirjoittaa nuotteja? Se oli Guido Arezzolainen. Se oli italialainen munkki, joka eli 900-luvun lopulla. Ja nyt sitä pidetään tämän päivän nuottikirjoituksen isänä. Wow, onpa jännä, mutta miksiköhän tämä Guido, vai mikä se nyt oli, niin panosti tähän musiikin kehittämiseen? Raamattu opettaa, että musiikki on arvokasta ja se on tapa palvoa Jumalaa. Sen takia munkitkin teki paljon musiikkia. Wow, no nythän mä ymmärrän. Elikkä se on Raamatusta nousee tää musiikin kehittäminen. Onpa jännä. Sitten toinen kysymys oli tästä Bachista. Miksi Bach oli tai on niin erityinen? Bach oli musiikin nero, joka teki tosi kaunista musiikkia, niin kuin tää kappale, jota mä soitin. Se oli Saksassa 1600-luvulla ja oppi jo ihan pienenä soittamaan ja tekemään musiikkia. Oi, oliko tää Bachkin siis munkki? No ei, mutta se oli kristitty. Aa, näkyykö tää jotenkin sitten Bachin musiikissa se, että se oli kristitty? Joo, ennen kuin Bach aloitti säveltämisen, se usein pyysi Jumalalta apua ja kirjoitti jii sen merkiksi nuottipaperiin. Jesu juva merkitsee Jeesus auta latinaksi. Eli jii oli Jesu juva, joka tarkoittaa Jeesus auta. Olipa jännä, siis hyvä idea, että pyysi suoraan Jumalalta apua. Mitäs sitten muuta? Se kirjoitti loppuun SDG, joka merkitsee Soli Deo Gloria. Se tarkoittaa kunnia yksin Jumalalle. Just. Näin Bach merkitsi, mistä se oli saanut sen musiikin. Onpa hieno. Bravo, Bach. Ja sen musiikki oli niin hienoa, että sitä on kutsuttu modernin musiikin isäksi. Oho, eli sillä on ollut tosi suuri vaikutus tällä Bachin musiikilla. Vielä viimeinen kysymys, mikä se nyt olikaan? Mikä on sun lempilaulu? Aivan, no se on täti Monika tietysti, kun sillä oli niin hieno se sen hattu. Ai jaa. No, entäs sun? Niitä on tosi monta. Ehkä yksi afrikkalainen laulu. Se on tosi hauska. Varmasti, siinä ainakin sitä rytmiä hyvin. Joo. Ja mitäs, jos lauluista puheen ollen, voisitko sä vielä jatkaa hiukan sitä soittamista? Se oli niin hieno. Jatketaan sitten etsivää hommia seuraavalla kertaa. Okei. Etsivä. Otamme asiasta selvää tai syömme hattumme.